Turppa kiinni nyt! Tässä on te hyvät katsojat hieno skootteri ja tästä löytyy hienot katteet ja sitten tuolta löytyy hieno moottori ja kaikkihan tästä löytyy ja tässä ei toimi oikein kaasutinkaan, jos te näette. Kaasari on paskana kuin mikäkin. Sitten tässä on kaikki oikein. Käsijarru. Löytyy tuolla löytyy jaljin. Tuolla löytyy ihan mitä vaan. Sitten tuolta löytyy moottoria. Komea pakoputki ja rengas on vähän kulunut, ei haittaa. Jarrulevy näkyy tuolla. Pakoputki on komea. Sitten tuohon on muutakin laitettu, en tiedä mikä tuo onkaan, tuo härveli. Ja keltaiset vanteet näyttää ihan kuin ampiaiselta. Ostakaa pois. Ja silleen. Ei mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Tää oli tämmönen hyvä 50-kuutioinen 70cc moottori. Ja kulkoo yli 80. Laittakaa kommenteihin, että minkälainen. Ja arvonnassa olisi aika hyvä summa rahaa, jos tiedätte merkkiä. Ja semmoista, että tässä oli Kimi. Me nähdään seuraavassa videoissa. Ja tää oli tässä. Ciao.